Perfektionismi. Ihan ekaksi mä haluan tietysti määritellä, että mitä mä tarkoitan nyt perfektionismille. Perfektionismille mä tarkoitan sellaista ilmiötä, jossa henkilöllä on voimakas mielikuva siitä, että mikä on joku täydellinen suoritus tai miten hän on täydellinen tai niin kuin, vahva mielikuva siitä, että mikä on niin kuin semmoinen täydellinen lopputulos. Ja se, mitä hän pitää täydellisenä lopputuloksena, on sellainen, jonka saavuttaminen on lähestulkoon mahdotonta tai käytännössä mahdotonta, tai ainakin hänelle mahdotonta, hänen resursseillaan, hänen henkisillä kapasiteetillaan ja muulla, niin oikeastaan on joko lähestulkoon mahdotonta tai sitten ihan oikeasti mahdotonta. Ja tämmöinen perfektionistihenkilö, josta minä nyt puhun tänään, on henkilö, joka antaa ihan valtavasti painoarvoa sille täydelliselle suoritukselle. Ja sitten, jos hän ei sitä saavuta, niin sitten tavallaan sitten, niin kuin, vähempi ei kelpaa kuin se täydellinen. Niin, perfektionistit, nehän on tietysti mielessä aika harhaisia ihmisiä, jos tarkkoja ollaan. Ne on harhaisia teinejä. Nyt seuraava kerran, kun ajattelet, että sä oot perfektionisti, niin sä voit ajatella, että mä oon harhainen teini. Ja mä sanon tämän tahalteen vähän kärjistäen, jotta se vähän ravistelisi, olisi silleen, että wow, what? Ensinnäkin on harhaisia siinä mielessä, että usein se perfektionistin päässä oleva mielikuva siitä, että miten asioiden pitää olla, miten hänen pitää käyttäytyä, miltä hänen pitää näyttää, miten muiden pitää toimia, niin se ei perustu niin kuin, että se on liian, että se ei ole niin kuin realistinen, että se perustuu johonkin, se on niin kuin fantasiaa. Ja se usein on sellainen, että sitä ei oikeasti pysty saavuttaa. Tai silleen, että kaikkien asioiden pitää mennä jotenkin ihan megalomaanisen hyvin putkeen, jotta se voi saavuttaa. Ja elämä on sellaista, että harvemmin asiat menee niin kuin ihan absoluuttisen täydellisesti putkeen. Joten silloin se ei käytännössä, niin kuin todellisuudessa, oikeassa elämässä tämän asian saavuttaminen on lähes mahdotonta. Ja se ei vielä itse asiassa tee häntä harhaiseksi, koska niin kuin erityisen harhaiseksi, koska meillä kaikilla ihmisillä, jos me ei olla vähän masentuneita, mutta tietysti jos me ollaan niin semi vähän tai paljon masentuneita, niin silloin meillä on tämmöinen päässä tämmöinen filteri, jota kutsutaan optimismin vääristymäksi, mikä tekee sen, että kun me kuvitellaan vaikka itsemme tulevaisuuteen, niin me nähdään itsemme vähän parempana, tehokkaampana, reippaampana, hoikempana, pätevämpänä kuin mitä me koetaan olevamme tänään. Ja sama juttu, että jos me nähdään vaikka joku niin kuin oma joku suoritus, että miten tämä asia tulee tapahtua, tai vaikka tulevaisuuden kampaajalla käynti, niin me nähdään se niin kuin jotenkin, meidän aivot on sellaiset, että ne niin kuin kuvittelee sen jotenkin vähän niin kuin, pistää sinne vähän sellaisen Instagram-filtteri, sellaisen vähän kaunistelevan Instagram-filtteri, mikä saa sen näyttää sen tulevaisuuden tapahtuman tai tulevaisuuden minän tai niin jonkun asian, joka on tulevaisuudessa niin kuin vähän mageemmalta tai joidenkin tapauksessa paljon mageemmalta. Ja näkee sen myös, niin kuin kuvittelee, että se on helpompaa, se on hienompaa, se on upeampaa ja kauniimpaa. Ja tämä on siis kaikille ihmisille yhteinen ominaisuus, joka tiettävästi katoaa vaan silloin, kun me ollaan joko lievästi masentuneita, jolloin me nähdään maailma vähän niin kuin realistisesti, tai sitten syvästi masentuneita, jolloin meillä on niin kuin tavallaan pessimismin vääristymä nimenomaan sen oman henkilökohtaisen tulevaisuuden ja oman persoonamme suhteen. Ja optimismin vääristymä, se on löytynyt muistitutkimuksissa. Mä oon puhunut sitä aika paljon aikaisemminkin, mutta se pääpointti, mitä siitä nyt on, miksi tutkijat ajattelee, että meillä on optimismin vääristymä, on se, että silloin kun meillä on vaikeaa, niin jos me kuvitellaan, että se tulevaisuudessa on parempi kuin mitä ehkä realistisesti voisi odottaa, niin sitten me pysytään hengissä ja jatketaan kamppailua kohti sitä tulevaisuutta. Eli se vielä, että ne kuvittelevat, niin kuin, että jokin on, perfektionisti kuvittelee, että näkee mielessään sen täydellisen lopputuloksen, joka ei ole kyllä nyt ihan niin kuin realistinen, niin se ei vielä tee siitä ihmisestä, niin kuin, se ei vielä ole ongelma, koska se on meille kaikille ihmisille yhteinen ominaisuus. Mutta se, mikä tekee siitä ongelman, on se, että se luulee, että se on totta. Se luulee, että se uskoo sen ihan faktan, että kyllä tämä on mahdollista. Ja se voi olla, että se on vielä niin kuin pikkasen niin kuin vielä enemmän väritetty kuin mikä jollain toisella. Ja sitten ne uskoo, että se on niin kuin täysin mahdollista ja saavutettavaa. Ja sitten tulee se teiniosuus, joka on se ydinongelma. Kaikki tai ei mitään ajattelu. Ajattelu sille, että joko mä hyväksyn tämän täydellisen suorituksen tai mikä ei kelpaa. Että vain täydellinen suoritus. Mun täytyy saada täydellinen suoritus tai mikä ei kelpaa. Eli se on vähän niin kuin koulussa, kun annetaan arvosanoja, niin voi olla niin kuin
perinteinen skaala on se, että sä annat 4-10. Mutta sitten esimerkiksi kun mä menin ylitaitoinen korkeakouluun, taideteelliseen korkeakouluun, niin meillä oli kurssit, joko hyväksyttiin tai ei, sellaisia kursseja. Mutta nyt ongelma on se, että tämän perfektionistin päässä hyväksyttyyn arvosanaan pääseminen vaatii sen, että sen täytyy olla, kaikkien pitää olla aivan vimpan päälle nappia. Ja se on se ongelma. Se on niin kuin se ydinongelma siinä, että tämä ihminen syystä tai toisesta on nyt fiksautunut ajatukseen kaikki tällaiseen teinimäiseen kaikki tai ei mitään ajatteluun. Ja siksi nimenomaan teinimäiseen, että se on nimenomaan teini-ikäisille, eli toki varmaan nuorimmillekin, mutta varsinkin teini-iässä se korostuu. Meidän aivoissa tapahtuu muutoksia, hormonaalisia muutoksia, kemiallisia muutoksia, ja aivojen niin kuin tavallaan se otsalohko, eli se osa aivoista, jonka pitäisi niin kuin tunnistaa, että mikä oikein, mikä väärin, mikä hyvä, mikä niin kuin parempi, niin se ei vielä ole niin kuin kehittynyt loppuun asti. Teinit ajattelee just silleen, kaikki tai ei mitään. Ja niin kuin tosi mustavalkoisesti. Ja nyt ongelma on se, että jos sä oot teini, niin tavallaan tietynlainen perfektionismi on vähän niin kuin ymmärrettävääkin. Että no se nyt kuuluu tohon sun, niin kuin, joo, go for it, että minkäs teet? Sulla on teiniaivot. Teiniaivot kuuluukin olla vähän tollasia hölmöjä, että ne luulee, että ne niin kuin, jolle tällaisia niin kuin suuruuden hulluja ajatuksia. Ja sitten niin kuin, ajatus siitä, että joo, kaikki tai ei mitään, niin kuin kaikki on ihan paskaa tai kaikki on aivan ihanaa. Mutta että jos sä oot aikuinen ihminen ja sulla on edelleen tällaisia taipumuksia, niin no siinä on niin kuin pari asiaa. On olemassa tällaisia neurologisia poikkeamia, jotka niin kuin lisää taipumusta mustavalkoajatteluun. Tällaisia esimerkiksi haastava tai tämmöinen säätelyongelma, joka pahimmillaan, kun se menee oikein överiksi, niin sitä aletaan kutsua vaativaksi persoonallisuushäiriöksi. Eli henkilö, jolla on niinku jotenkin aivan täysin vääristynyt se käsitys siitä, että mikä on niinku hyvää, niinku mikä on se täydellinen suoritus, ja sitten joka niinku syystä tai toisesta niinku todella voimakkaasti fiksaantuu siihen, että vain täydellinen kelpaa. Se, kun se viedään överiksi, niin sitten se on nimenomaan aletaan kutsua vaativaksi persoonallisuushäiriöksi. Ja nämä on ihmisiä, jotka niin kuin, tosi kriittisiä muiden hommia kohtaan, mutta myös ennen kaikkea itse omaa suoritustaan kohtaan. Ja se ei ole, usein ne ihmiset sitten saakin burnoutteja ja masennuksia ja joutuukin sitten onneksi usein sitten niin kuin pääsee hoitoon sitä kautta, koska ne lähtee hakemaan apua siihen burnouttiin. Ja sitten toinen, mille se on myös aika tyypillistä, on tämä tunne-elämän epävakaus, jossa liittyy tämmöinen ylipäätään mustavalkoajattelu, että kaikki on joko täysin hyvää tai kaikki on täysin paskaa, mutta että on vaikeuksia nähdä harmaan sävyjä. Mutta että se vaan, tavallaan niin kuin, jos sä huomaat, että sulla on, mutta kummassakin tapauksessa se, että sun aivot, niin kuin se ensimmäinen impulssi sieltä aivoista, mikä tulee, on se, että vain täydellinen kelpaa, tai jos minä en saavuta, niin kuin silleen silmät suurin, jos minä en saavuta täydellistä, niin vähempiä kelpaa. Niin vaikka sieltä nyt tulee se ajatus, niin kummaskin tapauksissa tai kaikissa näissä tapauksissa, niin sulla on aina se mahdollisuus nähdä, että toi on vaan ajatus. Mun aivot syystä tai toisesta syöttää mulle nyt vaan tällaisen ajatuksen, joka ei palvele mua. Et joo, se tuntuu tosi todelta, että vain täydellinen kelpaa, vain paras kelpaa, ja että ei kannata edes yrittää tavoitella ongelmaa, ellen saavuta tätä täydellistä, ellen ole varma, että saavutan tämän täydellisen. En miksi edes yrittää? Niin joo, se on ajatus. Se on sun aivojen ja ilmeisesti jollain lailla pikkasen harhasten ja teinimäisten aivojen tuottama ajatus. Se on vaan ajatus. Se ei ole universaali totuus. Ja vaikka se tuntuu tosi todella, mä tiedän, että se tuntuu tosi todella, niin se ei siltikään ole totta. Se ei siltikään ajatus. Niin se on vaan ajatus. Eli vaikka tuntuu tosi todelta esimerkiksi, että jos epäonnistun, jos en saavuta täydellistä suoritusta, olen täysi paska, niin se on vaan sun päässä oleva ajatus, ei se ole muiden päässä oleva ajatus. Ja se ei tarkoita, että sä oot täysi paska. Se vaan tarkoita sitä, että susta tuntuu, että sä oot täysi paska, mutta se nyt on vaan tuntemus, se on vaan ajatus. Ja se menee ohi. Ja sama juttu, että jos susta tuntuu tosi todelta, että niin ei mun kannata edes yrittää, kun en mä kuitenkaan onnistu, ja vaan onnistuminen kelpaa, täydellinen suoritus kelpaa. Niin sama juttu. Joo, varmaan tuntuu tosi todelta, että ei kannata edes yrittää, että jos epäonnistuu, tai ei kannata edes yrittää, jos on riski siitä, että ei nyt saada täydellistä suoritusta. Niin se on vaan ajatus. Voi silti kannattaa yrittää. Sehän voi olla, että kun sä yrität, niin vaikka se et pääse siihen täydelliseen lopputulokseen, niin sä saat ihan sairaan hyvän lopputuloksen. Tai voi olla, että se lopputulos on jopa
ei ehkä ole se, mitä sä olit tavoitellut, mutta se voi olla vieläkin parempi jollain toisella mittarilla mitattuna. Ja tavallaan niin kuin, se on vaan sellainen, että sun pitää niin kuin ajatus kerrallaan, aina kun se asia tulee esiin, niin sit sä vaan niin kuin, vähän niin kuin treenaat itsesi aivot siihen, että niin, no toi on vaan ajatus, että mielenkiintoisia ajatuksia tää mun pää nyt mulle tarjoilee, kun se tarjoilee tällaisia ajatuksia, että vain täydellinen kelpaa ja sen on pakko olla täydellinen tai se ei kelpaa, se on, minun on pakko olla täydellinen tai minä en kelpaa tai turha edes yrittää, jos en voi saavuttaa täydellisyyttä. Minä nyt vaan harhaisen mielen, harhaisia ajatuksia, että so what. Meidän mieli, kaikkien mieli antaa välillä jotain harhaisia ajatuksia. Nyt sun, niin kuin, sä et voi estää niitä ajatuksia tulemasta mieleen, koska sä et tiedä, mikä sun seuraava ajatus on. Mutta sit sä voit alkaa nähdä, että no, kaikki ajatuksia tää pää nyt tarjoileekin, että hohojakaa. Että okei, voi olla, että epäonnistuu, mutta mä yritän sitä silti. Se on itse asiassa nerokas, se tulee tuolta Seth Godin nimiseltä herralta tulee tää, että this might not work. Eli niin kuin ajatus siitä, että sä ajattelet jostain, että tää ei ehkä onnistu, mutta mä teen sen silti. Ja se, myös, ja se niin kuin käyttää sitä tavallaan, että se asenne, kun sä alat lähestyä asioita, että sillä näkökulmalla, että tää ei ehkä toimi, mutta mä teen sen silti. Niin siihen tulee heti toisaalta niin kuin keveyttä, ja sitten siihen tulee semmoista, voi tulla semmoista leikkisyyttä, ja sitten tulee vähän semmoista seikkailua. Ja sitten myös se kertoo, että jos sä oot valmis kokeilemaan jotain, mikä ei ehkä onnistukaan, mikä ei ehkä toimi, mutta sä oot silti valmis kokeilemaan sitä. Se kertoo siitä, että asia on oikeasti niin tärkeä sulle, että sitä kannattaa kokeilla silläkin uhalla, että se ei niin kuin onnistu, se ei toimi. Se on kyllä semmoinen mitä, mantraa, mitä voisi yrittää sitten itselleen vähän niin kuin hokea, että no, this might not work. Tämä ei ehkä onnistu, mutta hei, mä teen tämän silti. Ja vähän niin kuin haastaa itsensä, kokeilee itsensä. Ja usein niin kuin tollaiset, että jos sä pystyt oivaltaa sen, että joo, että mä koen vaan mun oma ajatteluni, ja nämä nyt on vaan ajatuksia, ajatuksia tulee, ajatuksia menee, ei nämä nyt niin vakavia ole. Eikä mun tarvitse ottaa näitä kaikkia ajatuksia todesta, ja se esimerkiksi se ajatus siitä, että tätä ei kannata yrittää edes, ellei minä tiedä varmasti, että onnistun ja pääsen täydelliseen suoritukseen, niin ei se estä sua tekemästä mitään, niin kuin, se ei estä sua silti aloittamasta sitä hommaa ja tekemästä sitä hommaa. Ja läppä on se, että sit kun sä oikeesti, jos sä teet niin, että okei, mieli, kiitos mielipiteestä, että ajaa, ei ole, että ei tää varmaan onnistu ja ei tätä kannata yrittää, joo, kiitos mielipiteestä, mä nyt alan kuitenkin tehdä tätä. Niin sä samalla myös vähän niin kuin opetat sun mielelle, että niin, asioita voi tehdä, vaikka tuntuu tosi todelta, että ei niitä kannata tehdä, kun ei se kuitenkaan onnistu. Ja jos sä teet asioita ja epäonnistut, sit sun aivot on sille, että mä oon niin paska, mä oon niin loseri, kun mä en nyt saanutkaan täydellistä suoritusta, tää on ihan paskaa, niin sitten voit olla vaan silleen, että kiitos mielipiteestä aivot. Nytte, mutta mä oon nyt silti, mä annan itselleni luvan olla onnellinen tähän lopputulokseen. Mä annan itselleni luvan olla tähän lopputulokseen tyytyväinen, vaikka se ei nyt ollutkaan se niin kuin joku täydellinen. Ja sillä lailla tavallaan, jos sä et heti nyt hoksaa, että aah, mähän koen vaan omaa ajattelua, ei mun tarvitse ottaa mun ajatuksia vakavasti, niin sä voit tällaisilla niin kuin konkreettisilla askelilla, vähän niin kuin strategioilla, tekniikoilla myös lähteä sitten vähän hitaampaa polkua pitkin muuttaa sitä niin kuin omaa, tai niin kuin tavallaan opettaa sun aivoille, että sä et nyt saa palkintoa, sitä palkintoa siitä, tai että no palkintoa tavallaan, sitä ei palkita siitä ajatuksesta, että ei tämä kannata tehdä, niin sitä ei palkita sillä, että mä en tee sitä. Vaan että se onkin, että siitä seuraa sitten helpommin tulevaisuudessakin se, että jos sun juolahtaa eka mieleen ajatus, että ne ei et kannata yrittää, jos tämä ei ole täydellinen, niin sitä herkemmin seuraavaksi tuleekin se mieleen, että ei, kun mä yritän se. Aa, tämä onkin merkki siitä, että nyt et varmaan todellakin kannattaa yrittää. Ja niin vähitellen sä pääset niin kuin, tekemään niitä asioita, ehkä ottaa rohkeammin niitä uusia askeleita, tarttuu rohkeammin juttuihin, jotka ei ehkä onnistu, ja josta lähdössäkin tiedät, ettei tämä onnistu. Mutta että ehkä alat myös kiinnittää enemmän huomiota sitä, että se, kyllä se ihan oikeasti se itse matka voi antaa paljon isommat kiksit kuin se määränpäähän pääseminen. Ja se, että niin kuin saada ehkä enemmän kiinni siitä fiiliksestä, että miten mageeta on niin kuin kokeilla ja yrittää, ja katsoa, miten pitkälle sä pääset. Ja kun sä tavallaan, jos sä alat bongata sen fiiliksen ja sitä kautta kokee sen fiiliksen voimakkaampana, sen yrittämiseen liittyvän mielihyvän, sen että jännitykset, pääsiköhän mä nyt tuohon mun tavoitteeseen vai en,
Ja että on mahdollista, että mä en pääse, mutta se on ok, koska nyt mä saan tämän jännityksen siitä tavoittelusta. Niin jos sä oot vähän, niin kun sä kiinnität siihen huomiota, niin se tuntuu isommat kokemukselta. Ja kun se tuntuu isommat kokemukselta, niin se voikin, ja jos sä alat näkee sen niin semmoisena hauskana ja jännittävänä fiiliksenä, niin sitten tavallaan sä alat myös koukuttaa sun aivoja siihen, että nyt me aletaankin painottaa enemmän tavoittelua kuin sitä päämäärään pääsyä. Mä toivon, että tästä olisi tullut vähän uusia näkökulmia, uusia ajatuksia. Tiedän, että se on kyllä se aina, tai siis se, että ymmärrän, että se voi joskus olla vähän haastavaa, että jos joku juttu tuntuu tosi todelta, niin on tosi vaikea niin kuin hyväksyä se, että tämä mun ajatus ei ole totta, vaikka se tuntuu tosi todelta. Mutta en mä tiedä, jotain se täytyy tehdä kuolemaa odotellessa, niin miksi et nyt sitten kokeilisi vaan niin kuin sivuuttaa tai ohittaa tai ylittää tai mennä suoraan tämän ajatuksen läpi ja katsoa, mitä tapahtuu. Ja loppukaneettina, että toisaalta, mitä sitten? Tavallaan, mitäs väliä silloin, vaikka sitten ootkin koko elämässä perfektionisti ja kärsit ja harmittelet sitä, että et nyt uskaltanut tehdä asioita, että eipä silläkään nyt tavallaan mitään väliä. Että ei elämä ei ole mikään sellainen tiettävästi. Mä en ainakaan tiedä, että elämä, että kun sä kuolet, niin siellä olisi kukaan minkään kirjan kanssa silleen, niin kuin, että hei, sun piti saavuttaa tämä ja tämä ja tämä ja tämä asia. Nyt sä et saavuttanut näitä asioita, nyt sä mokasit, nyt sä oot epäonnistuja, nyt sä saat niin kuin huonoimman, sä oot häviäjä ja sä saat tästä häviäjäpalkinnon. Ei mun käsittääkseni tälleen mitään tapahtuu. Että joko sä kuolet ja kaikki on, näkyy vaan mustaa. Tai ei mitään oo, kaikki lakkaa. Tai sitten sun koko kokemus lakkaa. Tai sitten jos on joku henkimaailma, niin veikkaanpa, että siellä nyt on vähän parempaakin tekemistä kuin kelata. Että no enpä sitten siinäkään, en saanut sitäkään asuntoa koskaan täydellisesti sisustettua tai en ikinä päässyt siihen mun ihannepainooni, että kyllä tää nyt oli niin kauheeta, että veikkaan, että siellä on vähän parempaakin ajateltavaa. Kutri.net, etusivu ylälaidassa kaavake, blogissa on uusi päivitys, joka voi myös auttaa itse asiassa, saattaa muuten auttaa tähän perfektionismiin, jos pystyt näkemään paremmin, että mitkä sun arvot on. Mikä katsoo, miten yllättävä tapa, jolla Facebook voi parantaa elämääsi. Niin sen niminen blogikirjoitus. Ja huomenna taas joku uusi aihe. Moikka!